Okei, eli tallennus on nyt käynnissä ja tervetuloa tähän filosofian esseepajaan, jossa tavoitteena on sitten parantaa valmiuksia vastata kevään ylioppilaskirjoituksiin. Jos teillä tulee kysyttävää, niin voitte laittaa chattiin tai kysyä tässä ääneen. Minä olen siis Mika Rissanen, opetan Kouvolan yhteislyseossa filosofiaa, historiaa, latinaa, yhteiskuntaoppia. Ja mukana on ainakin Kotkan lyseosta porukkaa ja Kouvolan yhteislyseosta opiskelijoita tällä kurssilla. Eli käynnistän tuossa PowerPointin, jonka kautta sitten vähän kurssin sisällöstä ja siitä, mitä tapahtuu ja mitä täällä on tarkoitus tehdä. Eli tässä kaikille on siis tulossa, kun tämän läpi suoritatte, niin 2 opintopisteen opintosuoritus. Ja mitä tämä suorittaminen sitten käytännössä tarkoittaa, niin tietoa, eli ihan kurssikertausta, mutta tämä on teille ihan oma tahtista, oma laajusta. Ja Pedanetista löytyy muistiinpanoja, netistä on kerännyt kertausvideoita, eli voitte omaan tahtiin niiden avulla käydä läpi näiden filosofia 1, 2, 3, 4 kurssien sisältöä. Sitten Sokrativesta, mikä on tällainen netin visailualusta, löytyy 2 eri alustalta tietyssä aikataulussa kertausvisoja, joiden kautta voitte kerrata sitten lähinnä käsitteitä. Ja nämä painottuu aika paljon tuonne filosofian 4, koska se on se kaikkein käsitteellisin kurssi. Ja sitten on Abitreeneissä tai muilla yleissivustoilla jonkun verran kanssa kertausmahdollisuuksia, joiden voitte linkkien kautta päästä. Ja ennen kaikkea tässä esseepajassa sit on niin kuin tarkoitus ihan sitä vastaustekniikkaa käydä läpi. Eli mitä tehtäviä on ja ennen kaikkea sitten niin kuin saatte 4 tehtävää parin viikon välein. Siihen on viikko aikaa aina vastata, jossakin jopa 2. Ja teette siihen esseen kokeenomaisesti, palautatte sen ja sitten saatte siitä palautetta. Montako pistettä, mikä hyvää, mikä tätä voisi palauttaa. Ja sitten on jonkun verran tällaisia niin kuin myös Teamsissa yhteisiä istuntoja, mutta toki ei välttämättä löydy aikaa, joka sopisi kaikille tai edes enemmistölle, joten sitten se vuorovaikutus voi välillä jäädä vähän ohuemmaksi. Näistä filosofian 4 kurssista, mitä sitten on niin kuin hyvä käydä läpi, kun valmistaudutte ylioppilaskokeeseen. Filosofia 1 on tämmöinen pohjakurssi. Siinä käydään jonkun verran, sivutaan kaikkien 3 muun kurssin sisältöä, mutta ennen kaikkea tämmöiset filosofian perusteet. Mikä tekee filosofiasta omanlaisensa tieteen, millaista se on verrattuna vaikkapa nyt sitten biologiaan tai historiaan tai johonkin muuhun. Ja sitten millaista on hyvä päättely, argumentaatio eli perustelu, argumentaatiovirheet, päättelytyypit on tällaista keskeistä omaa sisältöä filosofia 1. Toinen pakollinen kurssi, filosofia 2, etiikka, eli siis puhetta, pohdintaa hyvästä ja pahasta. Siinäkin on alkuun monesti aika paljon termejä, puhutaan moraaliagentista, normeista, arvoista. Ja sitten taas keskeistä on eri niin kuin tällaiset määritelmät, minkä perusteella teon etiikkaa pohditaan, eli seuraus, velvollisuus, hyve, etiikka. Ja paljon myös ihan teorian soveltamista käytäntöön. Yksittäisiä tapauksia, joihin on niin kuin sovellettava sitten tätä etiikan teoriaa, annettava pohdintoja ja perusteluja. Yhteiskuntafilosofia vie ikään kuin etiikkaa yksilötasolta yhteisön tasolle. Mikä on yhteisössä reilua, oikeudenmukaista? Ja niitä teemoja, mitä siellä on sitten nämä yhteiskuntafilosofian peruskäsitteet, vapaus, veljeys, tasa-arvo, oikeudenmukaisuus, erilaiset aatteet, eli liberalismi, konservatismi, sosialismi. Ja sitten pohditaan, mikä vaikkapa oikeuttaa omistamiseen, mikä oikeuttaa siihen, että joku omistaa paljon enemmän kuin muut.
ja sitten erilaisia yhteiskuntamuotoja, demokratiaa, anarkiaa, totalitarismia käydään myös läpi. Ja filosofia 4 on sitten siinä, missä etiikka ja yhteiskuntafilosofia on käytännön filosofiaa, niin 4 taas on teoreettista filosofiaa, eli pohditaan olemassaoloa, totuutta, tietoa, näiden luonnetta. Ja osittain siellä näitä teemoja on jo sivuttu filosofia 1, eli vaikka niin kuin tiedon luonnetta, luotettavuutta, mutta sitten syvennetään 4. kurssissa. Ja lisäksi pohditaan vaikkapa metafysiikkaa, että mitä kaikki oleva on, millä tavalla oleva on olemassa, sekä sitten jo varsin lähelle psykologiaa menevä tietoisuuden pohdinta ja määrittely. Että tässä näitä keskeisiä sisältöjä, mitä sitten vaikkapa muistiinpanojen ja kertausvideoiden kautta voitte käydä läpi. Eli Pedanetissa on sivusto, jossa sitten pääsette niin kuin tätä omaa tahtista, omaehtoista kertausta tekemään. Et sinne on koottu videot linkkilistoina, jota kautta voitte joko niin kuin katsoa kaikki läpi, kestää toki tunteja per yksi kurssi, tai sitten haluamianne sieltä poimia. Mutta olen yrittänyt tavallaan antaa semmoisen niin kuin sekä perustiedot kyseisestä kurssista, jotka antaa ne keskeisesti aina jonkun verran syventäviä tärppejä, että vaikka 4. kurssissa puhutaan simulaatioteoriasta, mikä nyt on hyvin niin kuin marginaalinen aihe, mutta jos aihe kiinnostaa, niin se voi olla ihan tämmöinen, mitä kautta voi niin kuin syventää omaa tietämystä. Ja sitten siellä on myös niin kuin muistiinpanoja, eli tämmöisiä tiivistelmiä kurssien keskeistä sisällöstä PDF-muodossa. Ja sitten toinen, mitä tässä on mahdollisuus tehdä Sokrativessa testejä, eli siellä on monivalintakysymyksiä ja yleensä siten, että noin viikon on aina yksi aihepiiri ja sen jälkeen sitten siirrytään seuraavaan. Eli tavoitteena on, että sieltäkin nämä ei ole pakollisia, mutta pystyy kertaamaan just tätä keskeistä termistöä, mikä kuitenkin filosofiassa on suht merkittävää. Eli Pedanetiin pääsette kirjoittamaan avoimella Platon ja Sokrativessa, ne on 2 eri visailuhuoneessa, joiden kautta niihin voi sitten päästä käsiksi. Eli sekä niin kuin nämä muistiinpanot, videot, Sokrative-testit on niin ihan tällaista omalla ajalla tapahtuvaa, oman aikataulun mukaan tehtävää kertausta. Mutta sitten mitä niin kuin nimenomaan tällä kurssilla pääsette harjoittamaan on tämä 3, eli taito. Miten vastataan filosofian ylioppilaskokeeseen. Ja tuossa on aikataulu, sinne on keltaisella korostettu nämä 4 tehtävää. Eli vaikka filosofia 1-kurssia, kun te nyt viikon verran olette kerrannut, niin tänne Pedanetin sivustolle tulee esseeharjoitus. Ja teillä on taas sitten viikko aikaa tehdä se, eli viimeistään maanantaina 18. joulukuuta kello 23.59 palautatte sen palautuskansioon. Minä sitten luen sen läpi ja saatte joko joulukuun lopulla tai sitten tammikuussa, kun joululoma on takana, niin sähköpostiin siitä tämmöisen kommentoidun vastauksen. Ja sitten jossakin vaiheessa myös pidetään vastaava videoistunto kuin nyt. Annan palautetta vähän tästä esseestä ja ehkä vähän pohjustan sitten tätä seuraavaa tehtävää. Mites aikataulusta? Voitte vaikka chattiin kirjoittaa, että onko esimerkiksi tämä maanantai kello 13.15 sellainen, että tämä onnistuu, tai toinen vaihtoehto maanantai kello 14.30, toimiiko se paremmin. Siinä oikeastaan ne, mitkä niin kuin helposti löytyy, että milloin minä pääsen pitämään tällaisen niin kuin maksimissaan tunnin viimeistä tapaamisen. Ehkä monesti voi olla jonkun verran lyhyempi. Mutta kirjoittakaa
tuonne chattiin, ketkä olette paikalla, että maanantai 13.15 käy, maanantai 14.30 käy, tai molemmat käy, tai jatkossa kumpikaan ei kovin hyvin käy, niin katsotaan sitten mikä enemmistölle sopii. Erilaisia tehtävätyyppejä nyt on ylioppilaskokeessa pääsääntöisesti siis esseitä, mutta etiikassa harjoitellaan myös lyhyitä vastauksia ja vähän niistäkin puhutaan tässä tämän kerran aikana. Anteeksi. Sitten tuosta filosofian ylioppilaskokeesta. Eli miten siihen vastata, niin tosi tärkeää on se, että tunnette keskeiset teoriat, käsitteet. Että on hallussa käsitteet, jotka niin kuin antaa vastauksessa yleistettävämmän luonteen. Se ei ole pelkästään niin kuin mielipiteitä tai edes perusteltuja mielipiteitä, vaan perusteltuja näkemyksiä, jotka liitetään laajempaan asiayhteyteen. Ja on erilaisia tapoja, miten tätä kertaamista tekee. Että joku oppii lukemalla, joku lukemalla ja tekemällä muistiinpanoja tai käsitekarttoja, tai joku kuuntelemalla tai videota katsomalla. Että ettikää itsellenne toimiva kombinaatio näistä. Käsitekartto on ihan sellainen niin kuin aivotutkimuksen tärppi, että jos te teette käsitekarttoja, jossa käytätte useita eri värejä, erilaisia muotoja, niin se on helpompi palauttaa mieleen kuin vain käsitekartta, jossa on yhtä väriä. Eli kannattaa myös tällaista mahdollisuutta kokeilla, jos käsitekartta on semmoinen omaa oppimista palveleva muoto. Ja Ylen Abitreenit on loistava sivusto, että siellä on monta vuotta taaksepäin vastauksia ja tehtäviä. Eli katsokaa läpi, millaisia tehtäviä on ollut ja myös näitä hyviä vastauksen piirteitä. Millaista vastausta vaaditaan hyvään, eli noin 10 pisteen vastaukseen, entä erinomaiseen noin 15 pisteen vastaukseen, millä saa tyydyttävän noin 5 pistettä. Ei kannata kavahtaa sitä, että ne on niin kuin tosi laajoja ne hyvän vastauksen piirteet. Et siellä lopussa aina on se niin kuin ydinasia se, että mikä on se 10 pisteen vastauksen keskeinen idea, tai 5 tai 15. Ja sitten on tietysti erilaisia tehtävätyyppejä. Et jos tästä nyt käy läpi niitä, niin tällainen monivalinta, joita yleensä on niin kuin 0–1, niin antaa yleensä hyvin pisteitä, koska keskimäärin siitä on saanut kokeilla pisteitä kuin esseistä. Et jos suinkin tuntuu siltä, että monivalinnan aihepiirin hallitsette, vaikka ette ihan ole varmoja kaikista, niin yleensä siihen kannattaa vastata. Myös niin tällaiset lyhyet vastaukset, joita otetaan kohta vähän tarkemmin läpi, niin niistä yleensä saa keskimäärin pikkusen paremmin pisteitä kuin esseistä. Ja se, miten filosofia poikkeaa monista muista, eli vaikka nyt historiasta yhteiskuntaopista, jota myös ylppäreistä tarkastan, on se, että nämä isot 30 pisteen tehtävät, jotka yleensä on jakautunut alakohtiin, niin niistä ei välttämättä saa kovin helpolla enempää pisteitä kuin 20 pisteen tehtävistä. Totta kai, jos se tuntuu, että hallitsee aiheen, niin niitä kannattaa hyödyntää, mutta tämä niin kuin varoituksena, että joskus on niitäkin, että kokeilas vastaa 30 pisteen tehtävä aika hyvinkin pitkälti, mutta sitten lopputuloksena on 4–5 pistettä kokonaisuudessaan. Että jos siellä ei niin kuin ihan täsmällisesti vastaa siihen kysymykseen, niin on suuri riski, että jää hyvinkin pienille pisteille. Ja filosofia on aina myös niin kuin sellainen, joka limittyy yhteiskuntaan. Että kun te katsotte uutisia, luette lehtiä, niin siitä voi saada vinkkejä ja näkökulmia. Et jos vaikka niin kuin jostakin tärppiä antaa ajankohtaisesta aiheesta, mikä on ollut pinnalla niin kuin alkusyksystä, silloin kun kevään tehtävät on tehty, niin nyt on vaikka tekoäly. Tekoäly ja sen filosofia 4-kurssiin limittyvät puolet niin on sellainen, mitä voi olla ihan niin kuin hyvä kertailla kirjoituksia ajatellen. Mutta tärpit on aina summittaisia, välillä osuu, useimmiten ei. Filosofiassa kun vastaatte, niin käsitteistä oli jo puhetta, niin luo tämmöisen niin kuin teoreettisen kehyksen, jonka ympärille voi sitten näkemyksiä lisätä. Ja
kannattaa välttää semmoisia turhia väitteitä vailla perusteita. Kaikkihan tietää, että nastarenkaat on paremmat kuin kitkat esimerkiksi. Tässä on tämmöinen tyypillinen argumentaatiovirhe ad populum. Jos te olette sitä mieltä, että nastarenkaat on paremmat kuin kitkarenkaat, niin sitten perustelkaa se täsmällisesti, miksi näin on. Ei voi vaan väittää, että kaikkihan tietää, että. Tai yleistettäisiin, ei kannata yleistää, niin kuin, että no, etiikassa pojat ehkä ajattelee hieman suurpiirteisemmin kuin tytöt. Jos te näin ilmaisette, se on ihan ok. Perustelkaa miksi. Millä perusteella te teette tämän johtopäätöksen? Onko se omaa kokemusta vai mihin se perustuu? Sitten tämä ei ole niin kuin mikään tällainen filosofian historian koe, mutta hyvin usein tulee niin kuin näiltä filosofian suurilta nimiltä jotakin niin kuin heidän tuotantoonsa liittyvää. Et jos te niin kuin suunnilleen tiedätte, mitä esimerkiksi Platon on tehnyt, niin sitä voi pystyä suoraan hyödyntämään Platon aiheessa kysymyksessä. Tai aina tulee kysymyksiä, joihin niin kuin pystyy hyödyntämään joitakin näitä klassisia filosofian näkökulmia. Eli muutaman suuren filosofian keskeiset teoriat on syytä hallita. Näistä on myös siellä Pedanetissa yksi tämmöinen dia, mitä voi itse täytellä. Termejä, jotka on liittyvä oikeaan filosofiin, oikeaan kurssiin, filosofia 234. Jos haluatte kertailla sen monisteen kautta, niin täysin mahdollista. Ja sitten jos on tällainen niin kuin merkkirajoitteinen tehtävä, mitä yleensä on 1-2 näistä 9 tehtävästä, niin siinä on tärkeää nimenomaan se, että vastaatte napakasti, mutta perustellen just siihen kysymykseen. Eli ei tarvitse yleensä lähteä hirveän pitkälti rönsyilemään. Jonkun havaintoesimerkin voi antaa, kunhan se on vain lyhyt ja liittyy niin kuin tiiviisti siihen kysyttyyn asiaan. Eli nimenomaan tämmöinen suppea ja teoriaan keskittyvä vastaus yleensä näissä merkkirajoitteisissa olisi sitten vaikka 300 merkkiä tai 500 merkkiä per vastaus. Kun taas essee, niin siinä yleensä filosofiassa voi hyvinkin paljon lähteä eri reiteille, tuoda niin kuin esimerkkejä havaintomateriaaliksi ja sen kautta käydä aihetta läpi. Mutta on muistettava myös se, että aina on teoriaa mukana, että se ei jää vain niin kuin esimerkkeiksi ja mielipiteiksi. Merkkimäärästä on hyvin hankala sanoa semmoista niin kuin yleispätevää sääntöä. Tärkeintä ehkä on se sisältö, se, että se vastaa siihen kysyttyyn asiaan. Mutta niin kuin 100-150 merkkiä per 1 piste on semmoinen, jota kannattaa tavoitella vähintään. Eli jos on 20 pisteen tehtävä, niin se on sitten 2000-3000 merkkiä vähintään. Jos on alakohtia, niin katsokaa vähän sitä pisteytystä. Et jos toinen alakohta on 6 pistettä, toinen 14 pistettä, niin sitten paukut siihen 14 pisteen tehtävään, että sinne tulee enemmän sisältöä. Ja filosofia on myös niin kuin essee-kypsyyskoe, eli tämmöinen perinteinen essee-muoto, että johdanto, käsittelyosa, joka on se pääosa, ja sitten loppuyhteenveto. Eli siihen kannattaa pyrkiä. Ei asioiden niin kuin suoraan luetteloon, vaan ensin on johdanto, jossa lukijalle esitellään se aihe, ja loppuun vielä sitten jonkinlainen yhteenveto vastauskysymykseen tai sitominen laajempaan asiayhteyteen. Yleissääntö on ehkä semmoinen, että jos on 10 pistettä tai alle, niin tätä esseemuotoa ei tarvitse. Mutta jos on 12 tai enempi, niin sitten niin kuin pyrkikää johdantoon ja yhteenvetoon myös. Ja ihan niin kuin vastaustekniikasta, suunnitelkaa hetki ennen kuin alatte vastata. Käyttäkää käsitteitä, vastatkaa just kysyttyyn asiaan. Ja havaintomateriaali on aina niin kuin hyvää, kunhan se vaan liittyy siihen kysyttyyn aiheeseen. Eli ei siten, että te ikään kuin olette oppinut hyvin, mitä tarkoittaa seurausetiikkaa ja vastaatte vähän, niin kerrotte vähän seurausetiikkaa, vaikka sitä ei niin kuin mitenkään kysytä, niin ei kannata tavallaan tuoda ylimääräistä tietoa, vaan kirjoittaa sellainen ehyt kokonainen essee kysyttyyn aiheeseen. Ja kaikki muu tieto niin kuin filosofian kurssin ulkopuolelta, oli sitten psykologiaa, oli se leffa, jonka olette katsoneet, tai klassikkokirja, jonka olette katsoneet, on tämmöistä hyvää, jota kannattaa hyödyntää. Ja just niin kuin populaarikulttuurikirjat, elokuvat on myös siitä niin kuin hyviä havaintoesimerkkejä, koska ne on niin jaettua kulttuuriperintöä.
Eli sensori, joka sitten antaa viimeiset pisteet, niin voi ehkä tietää, mitä tarkoitatte, kun puhutte Blade Runner-elokuvasta havaintoesimerkkinä. Ettekä yhdestä hassusta tapahtumasta, joka kaverille niin sattui koulumatkalla. Toki sitäkin voi käyttää, kun se vaan kerrotaan ja liitetään asiaan, mutta just niin kuin vaikka tällaiset elokuvat, kirjat, suuret musiikkiteokset, niin voi olla vielä niin kuin yleistettävämpiä ja sikäli toimivampia havaintoesimerkkejä. Millainen on hyvä vastaus? Johdonmukaisuus on se, mihin kannattaa panostaa. Et toimii niin kuin muodostaa essee kokonaisuuden, mikä vastaa kysymykseen. Syy-seuraussuhteita, perusteluja. Ja kun on aineistoja, oli sitten videota tai tekstiä tai kuvaa, niin hyödyntäkää niitä sitten kun tehtäväanto edellyttää. Joskus että voit hyödyntää aineistoa, kun sitä ei ole pakko hyödyntää, mutta useimmiten aineistoon pitää viitata, jolloin se on sitten syytä tehdä. Ja vielä se, että tuokaa selvästi esille, mikä on faktaa ja mikä on teidän henkilökohtainen näkemys ja millä vielä perustelkaa se. Tämä on oma näkemykseni ja se perustuu siihen, ettei tule sellaista epäselvää tilannetta, että ei nyt oikein lukija tiedä, että kerrotko tämän totena vai mielipiteenä. Huono vastaus, asiavirheet verottaa sitä. Kaikki tämmöinen niin kuin hämärä ilmaisu. Vaikka jotkut filosofit kirjoittaa hyvin niin kuin moniselitteisesti, monitulkintaisesti, niin taas teidän YO-kokeessa tulee niin kuin pyrkiä siihen, että sitä teidän vastausta ei voitaisi tulkita väärällä tavalla, koska se on, jos ei suoraan, että sitä tulkitaan väärällä tavalla, niin se kuitenkin voi vähentää pisteitä. Ja epäolennaisuudet kannattaa karsia pois vastauksesta, eli vastatkaa siihen, mitä on kysytty. Ja vielä pelkät mielipiteet. Ne toki auttaa, perustelut ne auttaa vielä enemmän, mutta myös sitten teoriaa tarvitaan. Voidaan neloskurssin kirjaa ylipäätänsä. Joo, annan tässä kirjapino. Erikseen viedä sitä. Okei, onko teillä tässä vaiheessa kysyttävää filosofian essee-kirjoittamisesta? Joo, hiljasta on. Katson tuota keskustelua, niin siellä 13.15 on saanut jonkun verran enemmän kannatusta kuin myöhempi ajankohta. Joten varmaan nyt jatkossakin, että maanantaisin 13.15 on vastaavia tilaisuuksia, jossa ei joka maanantai, mutta ehkä sitten noin parin viikon välein, jossa pääsette kysymään jotakin, jos tulee, tai jos sitten kertoilen sitä, mitä milloinkin on niin kuin ajankohtaista tehtävää. Ja tästä vielä niin kuin jatkosta. Eli nyt Sokrativessa on auki 2 harjoitusta. Voitte kertailla filosofia 1 termistöä tai tiedon totuuden käsitteitä filosofia 4 kurssista. Ja näitä Sokrative-harjoituksia voi tehdä useampaankin kertaan. Et jos olette kerran tehnyt, niin voitte ihan hyvin parin päivän päästä vielä tehdä uudestaan, että muistatteko myös ne muutamat väärin menneet oikein. Ja viikon päästä 11. päivä avautuu sitten esseeharjoitus, eli löytyy täältä Pedanetista sitten aikanaan filosofia 1 kurssin lopusta. Ja tässä on palautuskansio, mihin pääsette sen sitten palauttamaan. Jos ette saa palautettua tänne, niin lähettäkää mulle sähköpostia. Ja tämän aikataulun mukaan edetään. Laittelen tänne tiedot, että milloin on näitä Teams-tapaamisia, eli annan essee-palautetta ja on mahdollista kysyä ja ehkä vähän myös pohjustan sitten seuraavaa harjoitusta. Mutta tällä tavalla olisi tarkoitus tätä
SC-pajakurssia mennä eteenpäin. Eli itsenäisesti teette pohjatyöt ja sitten noin parin viikon välein pääsette näyttämään osaamistanne ja annan sitten teille palautetta siitä, miten on mennyt. Tuleeko nyt jotakin kysyttävää mieleen? Okei, jos ei, niin työn iloa SC-pajan parissa. Ja voi laittaa mulle sähköpostia, kysyä tarkemmin, jos tulee jotain kysyttävää mieleen tai on teknisiä ongelmia tai muuta. Kiitos, hei hei.